No, krapula on sitten se, että meidän elimistöhän on tosi hieno mukautumaan. Se yrittää mukautua kaikenlaisiin ulkoisiin ärsykkeisiin. Ja kun sitä alkoholia käyttää, niin sitten aivosolut ja elimistö alkaa totuttautumaan siihen, että tätä vierasta myrkkyä on elimistössä. Sitten kun se yhtäkkiä loppuu, se otetaan pois, niin sitten se muutos takaisin siihen normaalitilaan tekee sen, että tulee näitä erilaisia krapulaoireita. Ja taas niin psykologisesti krapula on hirveän tärkeää, että mä joskus ennenkin sanoin, että ilman krapulaa ihmiskunta olisi varmaan juonut itsensä jo hengiltä, koska se muistuttaa meitä myös siitä, että tämä on vaarallinen aine ja tämä ei ole terveellinen aine. Ja suuri osahan miettii tosiaankin aamulla, kun on pääpöntössä, että en ikinä enää juo. No sitten se muisti kultaa taas kaikki nämä niin tapahtumat, niin sitten juodaan taas jossain vaiheessa, mutta että sillä on ihan monenlaisia tarkoituksia sillä krapulalla.